Sehän piti tehdä ihan paniikkijarrutus. Mä nyt mennä ohi. Mennään nyt tänne ensin. Ei ollut mitään puhetta. Että mennäänkö lavalle ensin vai? En tiedä. Ei ollut mitään puhetta, että mennään nyt tänne. Ramleri. Sopiiko tänne pihaan vielä? Jätän tähän. Isäntä on siellä. Kehveli. Meillä on pihalla tämä. Päivä! Terve! Nyt otetaan... Sä läksit autolla liikenteessä. Minä jotenkin oletin, että saattaa olla, että moottoripyörä on liikenteessä. Ei ollut. Minä ajoin niin paljon tuossa jo... Minä ajoin niin paljon viikonloppuna, että minulle... Niin, että nyt välillä... 200 kilometriä ajoin. No mikä se? Sä oot tehnyt näin nopeammin tällä pihassa. Niin, nyt tää on lommuttu tämä, minä otan nyt. Minä vielä voi kuvaa. Minä kuvaan. Minä kuvaan vähän aikaa. Ootahan, voinhan miettiä se sitten. Paljon se prosenttia siinä on? On mulla 71. Kun viitti, minulla on 60 vaan. Minä auto on tuohon laitamat, että minä sanon lattautumaan. Ai niin, latautus. Eikö minä tarvitse katsoa näitä prosentteja? Niin, niitä. Ai niin. Lataan, kato. Sopiko alaa? Niin. Tallinnan ai siinä tuolla otan. No tuolla ja sitten kato sen jälkeen nettiin, kun on nimeä antanut. Siis nimeen tälle videolle. Se pitää kahdin laata ensin. Editoi. Niin, ensin tämä editoi ja sitten tällä ladataan ja sitten... Tulla on vastenvallo. Niin, se on. Mm. Eikö ole hiasta? On. Niin, että se vielä tuon puolen tunnin video on, niin meni koko yö tuossa mennä. No niin. Huomalla ilmoitti, että... Sopiko halata? No, jos on terve, niin mikä? On. Eikä hiki haise. Ei saunassa on käyty jo. Eikä ole pettenä vielä. Kukka. Kuule, minä enkä niinkään hikiä haistele. Eikö? Minä saatan jo haista hielet. No niin. Aamulla käydä suutussa. No niin. Tässä nyt tultiin tänne Varislahti. Ei tämä Varislahti. Varislahtihan onko? Tämä. Niin, Varislahti. Mutta se monessa paikassa luki tullessa. Niin. Varislahti paloranta. Hias oli seurata. Niin tuolta, milloin se tuli se tie rietti. Tuossa piti paniikkiräitys tähän. Niin. Se lava tuossa jo oli. Niin, se oli jo tuossa. Niin, se on vähän kesällä vielä puita on. Niin. Vaikea sille huomioon. Niin. Meni sen täältä, me saisin antaa nimeen tälle, niin sitten niin. Saa lahtautua niin, minusta nähdä, hei. Niin me voin itse kuvata. Niin, minä olen metsämäni luona ensin, joo, sillä on mennyt aikaa. Metsämäni luona ensin kävin. Niin, sitten meni sitten Japani. Kävin koneemani pihassa, mutta se oli käynyt lähti. Ai jaa. Metsämäni laittoi, se oli messu, ei käynyt siellä, niin olen laittanut tämmöiset teille. Sano, ai, vie, kun mä et sinne päin. Kiitos. Kiitoksia, no, kiitoksia paljon. Niin. Ne on mehtamani laittu, että sun mäet sinne päin. Onko niin... nää niinku kortissa? Meidän on sinne lupas... Lipe... Sinne Oskaan lupas pieksi. Sinne lupas pieksi, jos mennään ohi ajan. Arsi kirjoitti sinne. Onnistukohan. Niin, onko tämmönen, jos se on? Kyllä, meistä ohimpia ajan. Niin. Ai, mitä hieno. Mitä hieno onko kortti. Ne, mitkä ne on? Onko ne kaikki samoja? Siellä varmaan eri on, ne varmaan erilaisia. No niin, nyt se alkoi. Se alkoi. Se murjettaan joo, tuo. On onko ne semmo... Täällähän on vaikka minkä näköistä kuukkaa. Joo, nähdäpäs. Onpa hieno. Mie katon kohta mie tämä... Onko toinen puoli samalla? Toinen puoli on sitten samalla. Toinen puoli on varma. Niin pitää ihan olla se paras. Niin. Ei se no ole niin hyvä, jos kaverit näkyy mitä... Niin joo, jos se kortti on. Niin totta kai. Piilossa. Onko ne rakennuksia jotta vai? Tiellä on rakennuksia, tiellä on tota... Joo. Likoillamme uimalla. Tässä on kaikissa niin, on selitetty, on, mitä valmiita rajaa Suomi-Venäjä. Niinpä on. Niin nuo tuttuja valakkia tehtiin. Niin. On ollut tekemässä ulaimusta muita. Ulaimusta paikallismetallikortti. Niin.
tämmöiset. Onpa hieno. Nämähän pitää niin kaataa se ihan mis... sen puolelle, minkälaiset kuvat näissä. Missähän se käy? Käykö se siellä Kuhmossa vai jossa? Mitä se oli käynyt? Pitää katsoa niin. Kahvipöydässä oikein tarkasti. Niin. Lassiin kanssa, niinkö? Lasien kanssa. Niin. Minkälaisen lasiin? Minkälaisen? Niin, niinkö? Se on meillä yleensä mehulasi. Onko? Minä menisin ruoa tämmöistä. Niin, vaan mitenkä se oli se kautta 1-5 lukulla. Ah, joo. Niin. Onnistuukohan tämä? Jokain kappalessaan se oli. Onhan minä tuosta, otan teille sen. Minä laitan tuossa niin pyörimään. No niin, nyt on... Siinä on nyt... Katsottiin nuo... Lahjat katsottiin tuossa. Mitä sinä katsot? Rähjäkeksi. Mitä se ehti? Tuo on kukon mitä kaveri. Se ehti? Nyt kato. Mitä se ehti? En tiedä, mutta se on kukon kaveri ollut. Onko? Kato, on vähän karvoja. Kukko se möyhentää sitä vain? Tietysti. Eikö niitä munia muiden tulisi? No ei varmaan. Niinkö, kukolla on kova työ. Niin, hei, reidi. Kukolla on kova työ niin. Sitten. Poikko tosiaankin tuossa radio päällä. Niin, eipä tuu kuulu vielä, ei. Jos siihen päät pienenä sen. Minullahan nyt jää pyörimmän radio sinne. Jäi tuonne. Minä olen monet kerrat osannut poiston niitä. Ja eikä leikkas millään onnistu. Niin, se on hankalaa. Onnistu. No niin, tässä kone. Joku laittoi video äsken tuossa. Mitä? Tiedän on viille, sopii on mukava. Niin. Nyt se kohta lämpiä, kun ovet aukassa. Niin, täällä on onko siellä jäähdystä? Ei ole. Ei ole mitään jäähdystä. Mä koettanut pitää ovia kiinni, että pysyy viillinen tämä. Niin, aika moni miekki tehdään sille, aina tehdään niin. Tuolla kotona. Joo. Sitten illalla avastan ovet 8-9 aikaan terassille. Niin. No meillä on koiratakin ovia auki kyllä. Joo. Muuten on ikkunat kiinni ja muuten. Niin, täällä on kylmä. Niin. Nythän se mikä lämpimpää tää. Mä lopetit siitä työt jo tänä päivänä. Niin, no en minä tiettiinkö mitä tänä päivänä. Mitä ennen, joo. No niin, tässä on tässä on tämä uusi vanha roja. Ai niin, tähän meikä on tullut, se on. Mikä pönttö tässä on. Tuleeko tähän maalipiäli? Tehti tynnyri. Niin. Tuossa on tynnyri, 200 litran öljytynnyri tuo. Niin. Eikös oo? Ja se auki vaan silleen. Katohan Opelin moottori, tonni satanen. Tämä, eikö se ole? No itse asiassa 1200, mutta se on... 1200, niin. Se on vähän määrät isommat. Niin. Ei muuta ole. Kyllä on... Se on Rolexi kaasutin. Kokemusta on tässä. Niin, Rolexi kaasutin. Oli Opel. Se tonni satanen minulla oli. Joo. Remontti piti tehdä. Joo, niin öljy, se on hirveä siis. Jaa. 130 000 ajettu sillä oli, kun minä ostin niin jaa. 100 000 ajettu, mutta se öljy, se on hirveästi. Jaa. Niin. Mä ennen renkka laitoin niin tulko uusi sen. No niin, kyllä. Joo. Laakritti oli ihan mihittä ollut kulunut. Mutta siihen aikaan ei tehty. Koska missä on samana renkassa joku pehmy siinä oli, ja siihen aikaan ei tehty hyvää ei niin. Vielä. En tarvinnut laittaa, mutta... Hiilet panin raturiin. Joo. Sen verran muistan. Hiilet. Syöläri en tarvitse korjata. Hiilet. Jolla on hiilet mielessä. Sinellä on vain hiilet mielessä siellä. No niin, onko maailmassa sellainen hiili, joka ei ole otettu yhtä laatikosta pois ja laitettu ulos. Nyt se on taastunut sisään. Onko? Mitä Artti äsken sanoi? Ovesta kulutti. Niin, että tässä on varmaan hiiret käynyt tuolla laturin sisään. Onko? Tämä on niin kauan seis. Niin. Ei ollut vaihe, jos sypäät päälle, niin elä ole ees. Huohdin puuttuu tuosta. Tuohon tullaan huohdin ja semmoinen niin, kumiputki. Se on se suoratin paketti. Joo. Sehän meni tuonne, tämmöinen imusarjan, kun se meni. Eikö siihen meni? Sivulle nyt sieltä, niin et... Peleketkö se? Et ole eessä, peleketkö se? Mie en luota koskaan. Peleket se. Muuhun varmuuteen. Onko sinne tuttu? Kuuntellaan, joo. Antaako joko puja ihäntä? Näistähän joku puja jääntää. On tuttu iän. Tämähän on viva sukulainen on. No niin. Eikä se ole viva sukulainen? No niin, ne on vähän. Ne on samoja tekniikalla.
Onko tuo irti tuo... Se on ollut jonkunnäköisen osumassa alapyörä, niin se vähän vipaa. Joo, vipaa. Niin se kullaltaa hiilestä kostelen pois, kun se vähän rapaa. Niin. Mihän tässä ei ole kopiaa jäänyt? Tähän on laitettu uusia kopiaa. En tiedä, onko se huollettu? Mitä? Onko se huollettu? Eikä venttiöt, eikä venttiöt lokata. Ei, se on kyllä. Mä veikkoon, että tota siinä tää on niissä tietelöissä, kun se muuta lähti. No tuo, tää on kyllä, tää on tosi hyvä jääninen on. Kyllä ja kopia. Anto iäntä, niin piti uusi. Nyt arvelin, että vaihtaa tähän öljy tähän moottoriin. Niin, vaihtoko öljy? Eikö 30 vuoden välillä yllätä vaan? Mitäs vaihto useammin? Vai 30 000. Hei. Eikö se säkemä niin kestä ilman? Se kato, niin. Mutta kato, se on joko kumpi ensin täytyy. Niin, niin. 30 000 tai 30 000. Ai joo. Täytyy 30 vuotta. Ai niin. Niin vähälle kilometrille. Niin. Ai niin vähän tuli kilometriä tuli. Niin, niin. Hei. Eikö se... Mitä, kun ajaammanko? Niin, mänkkähän. Näet siinä mukka. Näisin silliin istumaan. Takapenkille. Niinkö? Niinkö? Hei, onko tässä... Eihän tässä puhuttu kyyjistä. No, meillä on kato kautta-ainettakin mittari näyttää. Tiedätkö se immeä? Neljännes tankkia. Eikö oo? On, ei tässä... Normaali laadikko. Tämähän ralliauto ihan on. Kehno kun tuo valokäpitys. Tässä mitäs turvamyyminenkin olla. Niin ovet on tuossa ulkona vieläkin. Onko? Mihin kannattaa mihin kiinni rahvasta, jos siinä heti keulimman lähen. Ei jätä kovasti. Ei. Tyypillinen Opel. Minullekin teki tälle ajan. Niin se on. Perä on vähän karkeja, niin ne perä, voi haitata. Minullekin huuli perä siinä. Niin kun revittelin ne. Ei voiko rannan kaapaa? Joo. Et meidän kesämökki. Onko te kesämökki? On. Onko tullut uusi? Onko tullut uusi kesämökki? Ootko sinä meidän videotakaan? Ai niin. Ai niin, mikä koppi? Verkkokoppi. Ai niin, sitä ne lausutta sen. Niin, samalle paikalle missä oli. Niin. Mua kadon miksi nyt. Tämä on vähän röykkynyt tämä meidän mökki. Niin. Niinhän se pitää olla. Ei sinne mennäkö verroviilaamaan mitään kesämökille milloin. Ei meidän mökille tarvii verrolle. Verrolle pääse. Ei pääse vierraviin, ei. Niin kato, Artti on heiniä niitä, niin mennätkö ne itse? Kyllä minä ei ole sopaisen kuva, mutta eihän mennyt. Ei ole kiirettä vielä. Ei ole heppo. Ei. Onko tässä Joosia ensin? Onko se Joosia, mutta ei mun jää kato mun takaa keskukaan mentiä, kun tota, niin kevyt on perännyt. Joo. Vai verkkokoppi? Vai verkkokoppi? Onko tässä ihan sauna? Ei oo sauna. Eikö oo sauna? Pääsyhän tuota uimaan. On semmoinen pieni tuossa, semmoinen kova pohjainen ala, niin pääsyhän uimaan. Joo, nyt on työ muovin patitta. Eikö kivien? Tarvitsi siihen muovin tuo. Ei joku, se on sitä muovin eristyskangasta sitä. Ai niin, se ei tule sitten tuo ruoho tai... Niin, ja sitten pyssyy tuota muta erillä, kun tämä voi puhisti vähän tuosta pohjoja. Puhtana pyssyy. Niin, ja hiekan pohjat. Niin. Joo. Haluatko kahtoa mökin sisälle? Katotta. Mitä se menee sitä? Kun teillä asi on. Hei, katotta. Mikä on, että mikä tässä on? Tämän kevyyt nyt se perään, niin se ei oikein jousta vielä mitään, kunhan siihen lavaa vielä joskus tullut. Sinun pitää laittaa tähän. Aika tiukka tämä jousus. Se on. No isku vaan, mitä on tosi jääkö. Nosta perään ylös ja vai... mellomat jouvet. Tai onhan tuossa jo 8 mm, kun on kympitkö nuo. Niin. Kyllä se jousit ja jousit, mutta nuo isku vaan, tuli, niin tota sen jälkeen se jääkysty. Joo. Aika jämäkkä on tuo. Niin kuin revitti. Onhan se kuorma-auto. Niin. On, eipä tää uhka. Vai kuorma tuossa sanottava, eipä tämä uhka. Niin, kuorma-auto. Kato tähän tänne sisälle. Nythän tämä näkyy livenä ihan nyt. Tämä on ihan mahdottoman iso tämä meidän. Onko tämä? Nähän melkein mahtuu pötköttämään. Ai niin, pystyyhän tänne. Ottaa kepäivä nukkuu. Tähän sopii 2 henkeä. Sopiiko tänne kävellä sisälle? Suopi, totta kai. Naattoli kattuu. Tässähän oikeastaan hyvä puun tuoksu on. Tämä on vaan ohuvia tuommoisia...
Siin omalla... Mäntypuita, niin tein tuppilaavat siihen. Niin, siin omalla sirkkeillä sä hait sillä. Ja, niin tein. Ja pyörisit sillä nuhvetillä. Kyllä. Joo. Kyllä me on niitä sahausvideoita kahtunut on. Ai ihe saari tää ja. Kyllä täytyy kahdeltä tähän mahutta tähän. No, vieri vieressä kun on. Hyvät, oot saanut. Ja näin ohutta. Niin vähän pikkusen tuota seijin niitä sijätöjä, että pesin tuommoista pikkusen ohkaisemmin. Niin. Se on semmoista noin 10 milliä paksu. Ah, niin. Sulla on terät ollut kunnossa. Vai joo, lailla. Pitää olla. Joo, lailla. Ei se näin ohkaista, niin... Hmm. Se katki vaikka, se, eikö se mene kunnolla sitten, jos huono terä. Kierrohan se lähtee viemään. Niin menemään, niin. Vinno, jos tuota se ei ole ihan joo. Kunnolla puhuttu. Nämä on tuppeen saattu, niin. Niin, niin. Tässä on hyvä nyt, kun kuorittu tämä reuna tälle on, niin joo. Ei lähde niin, tuota... Tuota... Siihen muuten tullaan kaiken näköistä rakkoa siihen. Niin tullaan, ja etökkä tullaan niin, vielä. Niin, kyllä. Ja sitten likova. Niin, ja järsivät. Järsivät niin, järsit. Rakennuksen paikalleen purkua. Niin, joo. Hyvä tämä. Ei tämä verkkokoppi ole. Tämähän on oikeastaan ihan... tämähän on tota... Kesämökkihän niin. Tämä on. Niin. Oli muahan maatunut, se on alaosasta lahannut niin. Poikkein paljon, no. Mutta siihen semmoisen 70 sentin korotuksen niin. Tein uutta, niin siitä se korjaantui. Niin, ja tuo sitten ajan saatossa, niin... Jospa se harmaantui. Niin harmaantui, ei tarvitse mitään tuohon laittoa. Niin. Ei mitään, kun se harmaantui. Se on ihan tarkoituksella. Ja vähän etin niin. Nyt tuommoisia harmaantuneita lautoja. Joo, mutta ei pien muualla tässä. Ei tätä muualla. Se menee piloille, jos on sinun muualla. On se joskus ollut varmaan jollain punaa. Niin, punaa mulla on, mutta siitä on aikko. Tuossa näkyy vähän ihan. Niin. Ja tiellä, missä on ollut päivän paastelta suissa, niin on pikkusen vielä punaista. Niin. On se. Tälle se pitää antaa olla. Niin. Ei täpi. Joukomusta näkyy tullut, totta, kun on tuota, käyvät. Katsotaan järviä vielä, niin. Tarpeillaan tuossa. Pietikompiässä. Missä ajot se sitten täällä on suumatta? Katsotaan näkyy. Ihekko siitä ajot nämä tompsut tähän? Niin. Kehvilit. Vito hyvää ranta. Tässähän pystyy vaikka uimaan. Hmm. Yllättävän paljon tullaan törkyä ihan vähän aikaa. Mutta missä ne on nyt itse ne joutu? Nähän kuin immes törkyä. Niin on. Kehvilin. Eilen kävi, ei ollut vielä yhtään mitään. Niin. Nuorne pitää mettiä pois vaan mitä. Mä ajattelin aina tuonne sivuun. Mutta... Niin ehti pitää tuonne. Kasvimuolen laittaa. Niin. Eipä teillä ole ennen. Ei ne varmaan ole tuossa jossain meidän pelloilla. Ne aina siellä. Niin. Niin on nyt lähtenyt. Näin, ne, tuota, nyt varmaan taas pyörii tässä lammella. Niin. Niille käy tuolla toisella lampeen. Niin. Ne vaihtavat paikkaa. Niin. Montako oli niitä poikasia tähtelemiä? Joo. Tässä on ollut. Viisi oli alun perin, mutta tuota, sitten niitä on vain neljä ja viimeisenä niin. Kertoo, niin minusta niitä on ollut kuin kolme. Niin. En tiedä, montako on jäljellä. Kyllä me Vilvin katoin, kun olitte tuota, joo. Kuvasko se. Sinä kuvasit, olitte tässä järvellä tässä. Niin, niin kyllä. Niin tuota, silloin ne tässä olivat. Niin, niin. Nehän vaihtaa paikko. Ruvan perästä, kun ne on vai? Niinhän ne on, ja sitten tuota, voihan se olla, että ne... Niin. Vaihtaa, jos tota, olisiko tässä joku peto ellei ollut, kun sinne niin, karkuun häviämään, niin olisiko ne vaihtaneet sillekin tiimoille? Niin, ne lähtee sitten pois lähtöt. Niin, vaihtaa paikkoa. Niin. Ne voi olla tuolla Kuopiontien lähellä siinä pellolla, se on niitä, että siinä niin. Aika usein on. Ja sitten monesti tiellekin, mutta niitä ei jää tältä heinikon sijaan. Niin, joo. Pitkä heinä on. Niin, saattaa tiellekin olla. Pessikö ne täällä lähellä sitten jossain? Niin. Saattaa olla, että pessitti tuossa, niin... Onhan niillä pesäpaikka. Niin. On tannut hammastanko olla... Hammastanko käyttää kuivilla olla sillä tuossa. Eikä se kuiva. Kuivilla hammastanko. Onko sinne peltikatto tuossa vai? On peltikatto. Niin se ei tuota... Eikä se peltiä ole sinun liikaa. On, peltikattohan sinä on. Niin. Niin. Ai sinun tekemä tää on. Niin on. Joo. 91 vuonna tää on. Ai, niin pitkä aika. Tää on tullut tehtyä, niin. Mm. Se oli pitkä vuosikymmeniä oli karussa tuolla maailmalla. Niin. Ja nyt löysit vielä. Sitten tuli tuota takaisin, niin löyti minut. Joo, hyvähän se on. Vanhoja muistoja. Pientä päivitystä tälle tehnyt, jos niin. Vielä saisi jollain lailla ehjännyt.
Niin, kyllähän onpa tämä nyt. Säilössä taas ihmeteltävänä joillekin. Niin, tämähän on ollut metässä. Siinä on sammalta. Se on juurissa seissyt 25 vuotta. Niin. Siellä, oliko tämä myynnissä vai? No se tuota se omistaja, se halusi lahjoittaa takaisin mulle. Niin, niin. Joo. Niin, niin. Mikä siellähän, mutta siihen voi entisiä pitää uudestaan vielä niin, tähän laittaa. Tämä on aika paljon onni. Niin, tämä on muuttunut paljon. On tullut selvitelty tähän asiaan. Niin. Ja joo. Vielä muutama kohta kahto tässä. Niin. Joo. No, lähdet tähän ilmaan tuonne, niin minä vähän saakko tämän, niin pyssää tänne. Niin. Tuuli no niin. Hommasta, mutta tuota se nyt taas olla sitten tuo pienempi, että sillä ei sanonut vääntöä niin paljon, mutta se pyörii niin hyvin tuulessa tuolla, niin se oli lavalla meillä jouluvaloina. Me pistettiin jouluvalot siihen, niin se ai niin. Jouluvaloja. Nyt ei ole toiminnassa. Olitteko kysyä pois? Toisen en. Eli tämä on se sähköntekijä tämä. Niin, no on se tuota, sähköntekijä. Siellä erilaisella ropeilla on nyt niin, se, niin. Se toimii. Niin tämä. Kyllä minä seurasin tätä niin. Se oli se ensimmäinen projekti. Kyllä tämäkin pyörii, mutta sillä ei sinun niin tämä vauhtia aikaa. Niin. Niin tähän tässä piti olla se ratas piti olla niinkö. Niin, sehän on tuota siihen pois. Niin on. Kiinni sinne. Sehän pystyy laittamaan vaikka nytkin siihen laitoksen katolle uudelleen. Niin. Paitsi talves uudestaan tää sinne. Niin, no pitää varmaan lavalle se. Niin. Eihän tällä sähköä tällä tehdä. Niin. Miten niille valojuttuille ne saisi, kun niille siihen akkuun johon, että siihen niin en tiedä. Pien 200 volttia. Mm. Joo, kato, kun teit tätä. Oletko se itse tehnyt tämä? Niin, se on. Semmoinen pikainen vesi. Tässähän tämä on. No nyt se sinne on. Se on vastu no. Puhelimme. Joo, kyllä kohta tuli. Hyvä. Joo, moi. Kahvitekko se pyyti meitä vai? Näin nopeasti vai? Niin se tuota. Eihän se sun emäntä ollut. Sinähän se. Joo, mielestäni tuossa. Hoppuilla. Jos sinä olet ottaa menossa johon, niin. Ei. Tänä menossa ottaa. Eikä ollut. Joo. Joo. Tämähän se on kanssa se oma valmista, niin tähän joo. Viime talvena tuli niin. Tämä neliveto silloin. Siitähän se oli talvella monta videoa meillä. Joo, katoimme, kun siinä ajamalla sitten niin. Sinne maaston. Siitä tuli, kyllä, no. Tuli kyllä melkoinen peto menemään. No, miten sinä sait tämän välityssuhteen tähän? Se on vaan noihin perien välityssuhteella haettu silleen, että se tuota... Mitä ritsi millä tuo sitten? Kun... Kyllähän meni niitä laskelmoja minkälaisella välityksellä. Tuo on... Vanhan 123 Mersun perään, niin siinä niin. Oli, löytyi semmoinen välitys, mikä tein monelle pyörille. Niin, en muuta, mutta epäilin, kun tässä takana isot pyörät on. Niin ja, kyllä, se pitää vähän erilainen joo, olla. Mutta, takana niin, isot pyörät on jätte eissä, jotta kävikö se jarruttamaan sitten? Ei, se kun se vaan se välitys sattuu kohdalle, niin sehän pelloo samassa tahdissa. Joo, tuossa vaan ajattelin, enkä hänä kysellä. Niin. Ja shottelin vaan tuossa, että mitenkä se tuo onnistuu tuohon. Sehän muuten kuluttaa. Sehän kuluttaa, niin. Niinhän se pitää nelivetoraktorissa ehti muuten niin se välityskohdalla. Niin. Se on vängätä. Perää. Perää ei saa vängätä yhtään. Mm. Sehän muuten kuluttaa. Sehän rupeaa kuluttamaan. Kuluttaa ja tekee sitten pyörät kulluu ja perään kuluttaa sitten, vaikka sille öljyvälissä on. Sehän niin, vänkevää. Kyllä. Niin. Kyllähän se totta kai. Vänkevää. Niin. Ja renkaita kuluttaa. Niin. Sehän jarruttaa. Kyllä asfaltillahan se on paha, mutta tällä niin. Pehmeällä muollahan se ei just vaikka vähän heittäisikin, niin se ei haittaa. Niin. Niin, pehmeällä muolla ei silleen tuota. Nythän teillä ei tätä heinähommaa, kun ei ole, niin että heinäpellolle tarvii hyvin. Niin ei. Eipä tällä muutenkaan heinähommia ole tehty tällä koneella. Niin. Ajaa sinne aina niitä paalia. Mitä se ajanut häntä? Syöttöheiniä. Syöttöheiniä. Kun... Keränne tulee tälle. Niin hevosille kun oli. Tämä on se harava kone perin, että sopii vähän kerättyä. Niin. Ja sitten tiedätkö, mitä tällä mukava työn, että tietä puhisto, pihoa ja tietä. Kyllä. Tuon levyn laittaa kallalleen tuohon, niin kätevä ajo on. On. Tuohon laitan vähän lisää painoa, kun niin kevyt tämä levy.
vähän paremmin purroon. Kyllä se auttaa tuo. Kun... Avittaa. No, tuossahan on 50 kiloahan tuossa ainakin. Tuota... Saattaa olla. Tuo, jos kehtoisi valaamalla tehdä tuohon vielä täytettuun, niin. Niin se olisi vielä painavampi. Joo. Minulla kanssa oli niin traktorin etupainot, oli 2 kappaletta, minä otin pois. Niin. Joo, joo. Mutta tuntui, että liian syvään mennä, niin otin pois. No niin, niin. Se on se raju levy, niin kuin siulakki on toinen raju, eikö sillä ollut raju se? Raju on toinen. Raju on miulakki, ei, kyllä. Se mikä on. Joo. Totta. No niin, mutta tämän kenkän järin jalakkaan, kun siinä painaa täällä joku kaksin kerron. Niin. No niin, mennäänpä tänne. Tuosta se kohdan tänne. Lasken vaan iltakävelylle, niin mennään Artsin kanssa. Tule tänne sitten vielä. Joo, joo. Joo. Tässä on tämmönen. No tää muassa kiinni tämä. Niin, kohtelehan miten mukava sinun istus. No koitellaan. Se on tosi mukava. Oi perku. Sä eikä, että muahan kun tää putuupa. Niin. Tää on... Eipä sitä mielestä se, että on kuvattu, kun tää... Oi kehveli. Muvahan putos kehveli. Muvahan putos meleekki. Säikkäätti kehveli. Olit sanonut, että tuo noin alat putuu, vaan mulla jalat kohdit taivasta oli. Niin. Tuohan se koira tän nyt. Artsi laittaa tuon oven kiinni. Joo, että tulee koira. Tulla se on... Kanat on täällä. Kyllä näillä riittää. Näillä on ja nämä on kesyjä ja vappati. Niin, elikkä tulko syömään. Niin. Nämä on vappaan kanan munia. Niin. Tässä on syyllisiä tähän kennon sisuksiin. Missä? Niinäkö on? Nämä on syyllisiä tähän kennon sisuksiin. Nämä on kovia. Tuo äkäinen. Eipäs pelekkä nämä kanat. Ei ne pelekkä. Sitikka ei ole ollutkaan liikenteessä siulla nyt. On se välillä. Siin, vähän muutaman kerran on. Niin. Joo. Joo. Joo, nyt se tuo koira rupesi haukkumaan. Niin. Ilta on tullut jo. Vartti yli 7. Ilta on nuori. Vartti yli 7. On niin. Joo. Tässä se on mennyt. Tässä se on mennyt. Kyllä se vaan vierähti. Mitä? Niinkö? Aika vierähti tässä ihan tietämättä. Ihan. Niin. Niin paljon olette puheenaihetta oli tässä. Niin. Kyllä. Joo. Sitä vaan aina kummasti löytyy. Joo. Niin kun sitä tuota livenä harvon näköä tuota. Niin. Työtä pitää näitä lomakonepäiviä ette pitänyt. Niin, ei tänään. Pitääkö ensi kesänä sitten? No, sitä... Pienluontoiset. No niin. Vaan mitä? Mitä tuota... Pieniluontoiset sitten. Mm. Tarkoitan pienluontoista, että ei. Niin kyllähän me ainakin jos ei, vaan auki pidetään varmaan jollain. Tuleeko televisio? Jos ei televisio tule. Ei niin. Sano siitä hommasta, ei ole nyt kuulunut mitään. Niin. Tuolla syksyllä tullaan varmaan nyt tänä syksynä. Niin, sua nähdään. En tiedä. Yle on vähän tuota, nyt karsinut sitä. Niin. Hyviä ohjelmia. Hyviä ohjelmia, että karsinut. Ei, tykkää vähän semmoista hyviä ohjelmia on karsinut. No, niin. Ne ulkolaiset ohjelmat, ne pitää ostaa. No niin. Ulkoiset ohjelmat vai mitä? Ulkoiset ohjelmat? Niin osto pitää, hirmu kalleilla. Siis tarkoitat sen niin näitä kanavia? Niin, kanavia. Niin. Kanan pitää ostaa. Niin. Mietin eilen, että onkohan niihin Walking niin. Dead-juttuihin tullut niitä viimeisiä. Siinähän niin. Piti tulla tämän pitkät elokuvat. Niin, mutta työhön pitäisi, teidän pitäisi päästä sinne Ylelle pitäisi päästä, eikä osto kalleilla näitä ulkolaisia. No jaa. Vaan mitä? En tiedä. Sitä tarkoitin tuossa. Jaa. Eikä ne ole jo kyllästyneet niihin. Niinkö? En tiedä. Niin, teidän pitäisi mennä sinne. Saa uusia naamuja nuorempia. Niin. Pitäisi saada se kuokka, pitäisi kanssa saada. Kuokka? Sitten, kuokka. Mitä? Meetävän teki kuokka. Ai niin se käy, teillähän se käy. Kävi kuokka. Joo. Hyvin. Mm. Metsämani kuokan kanssa. Niin, joo, niin kävi. Niin. Kyllä. Joo, tuota... Ei me tarvita sitä itselle, kun ei tuo perunan viljelykään onnistunut. Eikä onnistunut. Minun pitää sillä, minä kuokin, aina tänäkin aina kuokin perunoita. Joo, kuokin, hyvä olla. Kuokin perunoita tuolla perunamuolella. Joo, tuota, tässä mennään aiossa mulla
jonkun verran lossit, että S on, niin pitää niin meneekin. Niin, niin. Paljonkohan tulisi? Olisiko 780? Vai jopa enemmän? Joo. 70. Aika pitkä matka. Niin, lossi hiastaa. Ja sitten kun ilta tullaan, niin joutuu jamaan vähän varommin sitten. Kun totta kai ja hirveä. Niin, tullaan elukat tiedet, niin. Tullaan hirviä on. Mutta niin. Lossillähän on hirmu kivaa mennä. Onko? No eikö? Lossilla on mukava mennä, kun aurinkoa kahtuu siinä. Niin, ajattelen niin. Tosi hieno. Joo. No niin. Se menettää vähän tuota arvoisa sille, sitä joutuu usein ajamaan. Niin, kyllä. Tälle harvakselta, niin. Niin se on oikeastaan ihan mukava vaihe. Sunnuntaina jo viimeis. Melkein niin kuin voisi mennä sille huvikseen vaan ajamaan lossi. Niin. Ei, ennen mä en tiedä lapsena. Niin. Hei, nyt tuota, teini pitää sinne Liberiin sitten ensi lauantaina. Onko siellä ne, siellä on meijerillä ne? Joo. Ah, vanhat ei autot. Ei mennä, kato, kun meillä on vanhat käytetty kaikki semmoiset. Miksi? No, tämä on minun hoidon takia. Niin, ai joo. Eihän se levitä mitään. Tervihän siinä oli. Ei, nyt. Minä levitän, mutta muu voi levittää. Ai niin, siellä on korona, kun loma nyt on. Niin, ja kato, mulle voi tuolla tämä kahtuisi. Niin, se on sitten, se on allerginen vähän, niin kuin heikko teho. Niin, kato sitä. Niin, vasuskykky. No niin, on just joo. Niin, niin sen takia ei me joo. Päästä mihinkään tänä vuonna. En minä katon tuossa vaan verkossa siellä, lehdessä, että joo. Siellä olisi. Me ollaan joo. Kotimme vankia. Niin. Ai niin. Se ei ole ollenkaan paha sille. Sinun on jätte kuvaus lasten. Niin, minä katon. Karttunihan sinne järjestää. No niin. Karttuni järjestää. Onko se sukulaisia siuse? Niin, Allu on. Allu. En tiedä, ei se sukulainen. Ei varmaan sukku on, mutta tuota, Allun kanssa on kyllä haastettu monet. Joo. Allu, hyvä joo. Mies. Allu on tuota. Terveiset vaan Allulle sattukaa. Joo. Alluhan sanoo, että aina haastellaan myökkiä aina no niin. Allun kanssa, niin se oppinut tuntematta, kuka siellä oikein, kuka siellä filoon vähän ja juhlat. Joo, minä tuota lopettelen tämän. Tuota. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille. Elää siellä voita vielä, minä voin lopettaa. Elää siellä voita vielä. Kun... No niin, kiitoksia kaikille. Tuota. Ja nyt on tässä oli nyt tiistain vierailu. Niin. Joo, kiitoksia sinä ja Artsi. Niin. Kiitoksia liveestä. Hyvä. Kiitos liveestä, no niin. Moi moi! Moikka!